friends. I'm gonna see my friends. I'm gonna see my whole family and my friends. Tai päivä. Huomenna Mikä tiistai. sun huominen ohjelma on? Kello on 6:30 ja puoli 7. Herätä ylös. Ampaa pesu. Ja aamupala. Ja kello 3 lähtee kymppi alikka. Ja laulusymmukoti työkoti. Aulan työkotiin Ja lähtee. kello 9 tulee työpaikalle. Joo. Kympillä alkaa 3 päivä. Ensin 10 ratikkaa ja 3 sitten. Joo. Joo. Nyt työ loppuu 3 kello 15. Ja karaoke tulee illalla. Karaoke laulamaan. Joo. No. Ja illalla kello kotiin. Otetaan päiväsi. Päivällisen syöt. Nyt tulee keikka tuolla sankkari. Telkkarista tulee salkkarit. Joo. Noniin. Mitä sä tarvit Joonas kaupasta? Mitä kappata ostaa? Niin. Mitä sä haluat kaupasta ostaa, kun kohta mennään kauppaan? Katsotaan tämä sillo. Kananmunia. Kananmunia ja hilloa. Ja täällä kasvuuhto, kinkku. Ja noita, tumma leivä, ja pullia, Lihapullia. pautemme, rakadooni, tauto. Lihamakaronilaatikkoa. Aamulla tuo liputti. Jukurttia. Joo. Oliko siellä jukurtti siellä jääkaapissa? Täällä on yksi vielä. Yksi vielä, okei. Tarvitset ostaa lisää sitten keskiviikkoaamuksi? Oi, toi isä aamussa kyllä. Haluat ostaa? Minä menen pakko ostaa. Okei. No niin. Mitä muuta sitten ostat kaupasta? Jahas, tota. Nakkia. Sä haluat ostaa nakkeja? No, tee nakkia, No joo. niin, selvä. Sitten hampurilainen. Niin, hampurilaista. Minkälaisen hampurilaisen sä ostat kaupasta? Jalo ja pihvi. Sämpylä ja pihvi. Teepälä pihvi, jalo pihvi. Okei. Tää on hyvä. No niin. Nyt sä voit lähteä kauppaan tämän kaupallisten kanssa. Kyllä minä menen. I'm going home. I'm going home. Been a long time now and I'm going home. I'm gonna see my Oi. Otat on pizza. Otat pepperoni. Joo. Joo, taas ei. Joo, puhutti. 10 vielä takaisin. Joo, kymppi Ole. taas. Joo. Onks kuinka? Joo. Juu. Joo. Kiitos. 20 lisää. Askelista. Kiitos. Same hei.
gonna see my friend. I'm gonna see my friend.